Ollaan muuten Rontin kanssa käyty täällä aikaisemminkin. Ja silloin kävi Rontille semmonen juttu, että sepä astui tosta sivuun ja meinas molahtaa, mut nyt se on varmaan jo niin vanha konkari. Mennään silti. Vanha konkari, että nyt ei sellaista hommaa tuu tapahtumaan. No niin, mennään sitten. Käydään tsekkaamassa täällä, mitä täältä löytyy. Tää on suota. Tää on suota. Ja täällä kiputellaan nyt sitten. Tsekkaillaan maisemia, miltä nää nyt sitten näyttäis. Hyvältä näyttää. Eihän tää missään syrjässä ole, ihan tosta tien vierestähän tää lähtee tällainen, mutta täällä on niinku maisemat kohillaan. No niin, Rontti, mennä sitten. Elä sinne mene! Ei juponnu. Aha, pissi siihen. Rontti, hei, kuule ku siin uppoo. Kohta se menee tänne ja sitten. Hei! Nyt se on märkä. Tuus tänne nyt! Mennään nyt käymään tuolla järven rannalla. Noni, mene mene. Ei sinne, kun mene mene sinne. Noni, hus hus. Kyllä. Mennään, Rontti, mene mene. Mitähän se Rontti oikein kattelee? Noni, hei! Vittu kun se jää tohon eteen aina. Mennään kattelee, olisiko siellä lintuja. Ei siellä varmaan oo lintuja. Noni, mene vaan. Kyllä. Tuollahan se on se määränpää. Askel on ainoa määränpää. Sanoi yksi kaveri vuonna 2007, kun mä aloittelin YouTube-videoiden tekemistä. Niin mene. Askel on ainoa määränpää. Mikähän tää tällainen musta alue tässä on? Tää on joku ihan outo juttu. En tiedä. Noni. Kohta pitää ottaa pari kuvaa. Todi, mennään sitten. Ei täällä kyllä mikään kylmä oo saatana silleen. Siis kun ei tuule kauheesti. Ihan hyvä on olla. Tuolta löytyy tollanen lintujen katselutorni. Miksikä tota nyt perkele sanotaan? Vittu, onpa iso muurahaisperä. Täällä keskellä ei mitään. Onks toi muurahaispesä? En mä vittu lähtee itteeni kastelemaan kattele. Toi kuitenkin upottaa. Upottaa, saatana! Käydään tsekkaamassa täällä. Onks siinä lisää? Ei siellä enää kyllä oikein liikettä tohon näkyy. Onko sen verran kylmä, että niilläkin jo kangistuu. Noni. Kangistuu. Olisi kiva tietää, kuka tällaisia ylläpitää. Onko nämä kunnan juttuja vai mitä nämä? Kuka näitä ylläpitää? Kun tääkään ei maksa mitään sen, kun lähtee kävelemään. Tääkään ei niinku maksa mitään sen. Käpyttelee. No niin, menes nyt. Joo. Katsellaan.